Ohoi! Kokeilen tässä uusia pelastusliivejä. Haluan olla valmiina, jos hätätilanne iskee. Ne iskevät yleensä äkkiä ja yllättäen, joten harjoittelen varmuuden vuoksi. Turvallisuus on hyvin tärkeä asia erityisesti täällä isossa satamassa, joten me myös vaalimme sitä. Esimerkiksi Jurmusta on tullut ajan myötä oikea turvaekspertti. Niin ei aina ole ollut. Ei todellakaan. Ja muistan kun kerran. Hinaajat olivat kerääntyneet aamukokouksensa suuren merihinaus- ja pelastusyhtiön laitureille odottamaan, että satamapäällikkö jakaisi päivän tehtävät. Sää oli mitä kaunein ja kirkkain. Jurmu arveli, että hinaajat saattaisivat saada tänään vapaa päivän. Haluaisin mennä rannikkoa pitkin pohjoiseen tapaamaan ystäviäni, hän sanoi Emilialle. Hyvää huomenta, hinaajat, tervehti satamapäällikkö. Minulla on hyviä uutisia. Tänään on töitä tehtäväksi vasta iltapäivällä, eli saatte kaikki vapaaksi koko aamupäivän. Hinaajat hurrasivat iloisesti. Kaikki muut paitsi Lasse. Anteeksi, keskeytti Lasse siirtyen lähemmäksi satamapäällikköä. Mutta luulen, että meillä on eräs tärkeä juttu tehtävänä tänä aamuna. Ja mikä se voisi olla, Lasse, kysyi satamapäällikkö. Hätälippuviestityksen oppitunti, sanoi Lasse. Kaikki hinaajat poikkaisivat. Ei tänä aamuna, sanoi Jurmu. Muistatte kaikki, että viime viikon tunti piti peruuttaa, koska meillä oli niin kiire töissä, sanoi Lasse vakavasti. Nyt muistankin, sanoi satamapäällikkö. Ja sanoin, että voisitte pitää sen heti, kun meillä on enemmän vapaa-aikaa. Ja nyt meillä on, sanoi Lasse. Juuri nyt tänä aamuna. Lassen tehtävänä oli pitää turvallisuudesta oppitunteja ja hänen erikoisalansa oli lippuviestitys. Kiitos muistutuksesta, Lasse, kiitteli satamapäällikkö. Kaikkien hinaajien on osallistuttava lippuviestityksen oppitunnille. Mä en tarvitse mitään liputussysteemiä, sanoi Jurmu. Mä osaan sen jo. Meidän täytyy harjoitella hätätilannetta varten, sanoi Lasse hiljaa. Me olemme käyneet sen jo aikaisemminkin, sanoi Jurmu toisille. Se on vain ajan hukkaa. Jurmu, sanoi Emilia. Satamapäällikkö käski meidän osallistua oppitunnille. Alkaa menneeksi, huokaisi Jurmu. Harjoitellaan taas niitä typeriä lakanoita. Hinaajat kokoontuivat oppitunnille sataman ulkopuolelle. Sataman vilkkaassa liikenteessä on tärkeää, että laivat pystyvät viestimään hätätilanteista käyttämällä apunaan värikkäitä lippuja. Liput ovat kuin tiettyjä sanoja, joiden avulla laivat voivat keskustella keskenään ja estää onnettomuuksia. Aloitetaanpa, sanoi Lasse. Näytän yhtä lippua ja kysyn joltakulta teistä, mitä se merkitsee. Valmiina? Valmiina, sanoivat kaikki, paitsi Jurmu, joka ei kuunnellut. Hyvä on, jatkoi Lasse. Mitä tämä lippu merkitsee, Emilia? Tuo lippu merkitsee... Emilia jäi miettimään. Että olen lähdössä merelle. Oikein, sanoi Lasse. Toivon, että olisin todellakin lähdössä, Jurmu yritti veistää vitsin. Mutta ainoastaan Hannu nauroi. Lasse näytti toisenlaisen lipun. Mitä tämä lippu tarkoittaa? Hän kysyi. Theodor? Hetki pieni kun mietin, sanoi Theodor. Luulen, että se tarkoittaa, että nostan ankkurin. Oikein hyvä. Minäkin voisin nostaa jo ankkurini tältä tunnilta, lisäsi Jurmu. Kokeillaan vielä yhtä, jatkoi Lasse. Mitä tämä lippu tarkoittaa, Jurmu? Ihmetteli Jurmu. Hän oli yllättynyt, kun häneltä kysyttiin. Yritä vain, Jurmu, kannusti Theodor. Sano, mitä se tarkoittaa. Se tarkoittaa... Mutta hän ei ollut varma. Sehän tarkoittaa... Minä tiedän, huusi Hannu. Jurmu, saat miettiä hetkisen aikaa, sanoi Lasse. En tiedä, mitä se tarkoittaa, sanoi Jurmu tuskastuneena. Enkä haluakaan. Tämä lippu tarkoittaa, että olen pulassa, sanoi Lasse. Jurmu, sinun täytyy tuntea tämä lippu. Nää lippuhommat on ihan typeriä. Jos laiva on pulassa, niin se voi ilmoittaa sitä radiolla kelle vain. Mutta entäpäs, jos radio ei toimikaan, kysyi Emilia.
No mulla on parempaakin tehtävää, sanoi Jurmu. Hänen mielestään liput olivat edelleenkin typeriä lakanoita, eikä hän muistanut kertaakaan joutuneensa käyttämään niitä. Me emme ole vielä kerranneet muita lippuja, sanoi Lasse, joka oli nostanut uuden lipun. Tämä on erittäin tärkeä lippu. Mutta Jurmu oli jo kadonnut paikalta. Mitä tuo lippu tarkoittaa? Kysyi Theodor kuunnellen tarkkaa lähempää. Tämä lippu tarkoittaa vaara, pysykää kauempana, vastasi Lasse. Myöhemmin samana päivänä Jurmu jo lekotteli laitureilla, kun muut vasta palasivat oppitunnilta. Päätäni kivistää kaikki tuo lippujen opetteleminen, poikki Hannu. Ymmärrän, mitä tarkoitat, naureskeli Jurmu. Minäkin sain siitä oppitunnista pääsäryn. Mutta Jurmu sai yksin nauraa. Seuraavat päivät olivat kiireisiä, koska monia isoja laivoja saapui satamaan ja lähti pois sieltä. Ja monia proomuja vedettiin ja työnnettiin. Mutta kertaakaan ei yksikään hinaajista joutunut turvautumaan lippuviestitykseen. Ja Jurmu muistutti siitä Lassea aina kun pystyi. Lasse, käytitkö viestilippujasi tänään? Kysyi Jurmu. En, sanoi Lasse, joka ei pitänyt kysymyksen sävystä. No, näitkö jonkun käyttämän? Kiusasi Jurmu. En, vastasi Lasse. No en yhtään ihmettele, sanoi Jurmu. Hänen mielestään viestiliput olivat edelleen typeriä. Seuraavana aamuna satamapäällikkö lähetti Jurmun ja Theodorin sataman sisääntuloaukolle odottamaan laivaa, joka tulisi myöhään illalla. Ehkä meidän pitäisi hajantua, sanoi Theodor. Hyvä ajatus, sanoi Jurmu. Theodor, tähyille tuolla suunnalla, niin minä varmistan tämän suunnan. Selvä on, sanoi Theodor ja lähti omalle suunnalleen. Jurmu siirtyi varovasti rannan tuntumaan. Silloin hän näki sen. Iso hahmo näkyi keikkuvan kaukana. Se oli laiva ja Jurmu tiesi sen kallellaan olosta päätellen, että se oli jollakin tavoin pulassa. Yhtäkkiä Jurmun radio puhkesi eloon. Hän tiesi, että viesti tuli edessä olevalta laivalta, mutta hän ei ymmärtänyt sanaakaan siitä. Laivan radio ei ollut kunnossa. Ja siksi viesti pätki niin pahasti, ettei sitä saanut selvää. Sen radio on varmasti rikki, aavisteli Jurmu. En ymmärrä yhtikäs mitään. Hän päätti siirtyä lähemmäksi laivaa. Silloin laiva näytti kaksi viestilippua. Laiva yritti kertoa jotakin käyttäen apunaan viestilippuja. Olen nähnyt nuo liput aiemminkin, sanoi Jurmu itselleen. Taidanpa tietää, mitä ne tarkoittavat, hän arveli. Mutta en ole varma. Ensimmäistä kertaa hän harmitteli, kun ei ollut kuunnellut Lassea oppitunnilla. No, ajatteli Jurmu. Ei auta kuin mennä laivan luokse ja katsoa, mikä sillä on hätänä. Pysähdy, Jurmu! Se oli Theodor, joka yllättäen saapui paikalle. Hinaajat melkein törmäsivät toisiinsa. Theodor, mitä oikein meinaat? Kysyi Jurmu. Etkö nähnyt viestilippuja? Totta maar näin, vastasi Jurmu. Ja sitten hän lisäsi. Mutta en muista, mitä ne tarkoittavat. Minä tiedän, sanoi Theodor. Ensimmäinen tarkoittaa, olen pulassa. Pulassako? Huudahti Jurmu. No sitten apuun! Hei! Esti Theodor Jurmua. Toinen tarkoittaa, että olet joutumassa vaaraan. Vaaraan? Ihmetteli Jurmu. Mihin vaaraan? He tähyilivät eteenpäin laivan ympärillä olevaan veteen. He huomasivat kareja. Ne olivat isoja ja laakeita aivan veden pinnan alapuolella. Noitakaa! Kiviä ei ole merkitty merikarttoihin, sanoi Jurmu. Laiva on törmännyt varmasti yhteen noista ja on nyt juottanut kiinni. Ja minäkin olisin samassa jamassa, ellei sinä olisi pysäyttänyt minua. Kuinka me voimme pelastaa tuon laivan, sanoi Jurmu.
Minulla on idea, sanoi Theodor. Meidän täytyy löytää kelluva tukki. Etsitään sellainen. Suunnitelma oli yksinkertainen. Aluksi piti löytää tukki, johon sidottaisiin köydet. Tukki kelluisi laivan luokse vieden samalla köydetkin. Laiva sitoisi köydet itseensä. Selvä, Theodor, sanoi Jurmu. Vedä! Se toimii, huusi Theodor. Se on irti kiveltä. Tieto onnistuneesta meripelastuksesta kiiri ympäri satamaa. Kaikki hinaajat onnittelivat Theodoria ja Jurmua. Hyvin tehty, sanoi Emilia heille. Olette päivän pelastajat. Olette sankareita, huusi Hannu. Hetkeen Jurmu ei virkannut sanaakaan. Tuntui mukavalta olla sankari, mutta hän tiesi, että se oli joku muu, joka oli todellinen päivän pelastaja. Laivaa ei olisi koskaan voitu pelastaa ilman viestilippuja, aloitti Jurmu ja kääntyi kohden Lassea. Lasse, tolkutit meille monesti, kuinka tärkeitä viestiliput ovat. Olen pahoillani, etten ottanut sitä opikseni. Sinä olet todellinen sankari. Lasse otti iloisena vastaan Jurmun tunnustuksen. Muut vihelsivät ja hymyilivät sen kunniaksi. Hurraa, Lasse! Hurraa! Hurraa! Koska meillä on nyt hiukan vapaa-aikaa, sanoi Hannu, niin mitä me teemme? Jurmu vastasi viestilipulla. Hei, sanoi Hannu. Tiedä, mitä tuo lippu tarkoittaa. Se tarkoittaa, että mene. Mene minne, kysyi Theodor. Jurmu nosti uuden lipun esiin. Tuon minä tiedän, sanoi Emilia iloisesti. Se tarkoittaa, nostetaan kaikki liput. Nostetaan kaikki liput, huusi Hannu. Tarkoitatko, sanoi Lasse Jurmulle, että haluat opetella viestilippuja? Jurmu nosti liput ylös ja niin tekivät muutkin. Liput sanoivat, kyllä. Ja saman tien kaikki suuntasivat oppitunneille Jurmu kulkuen johdossa. Siitä lähtien Jurmu on ollut aika haka viestilippujen käyttämisessä. Niin, hinaajat tietävät paljon turvallisuudesta. Aivan kuten hinaajat, niin minäkin harjoittelen vastaisuuden varalle hätätilanteita varten. No niin, kiitoksia taas kerran, kun vierailitte meillä täällä isossa satamassa. Nähdään toistekin. Heipä hei!